Malisjoki, joka on siis Kalajoen sivuhaara, toimii jättiputken levittäjänä. Näköjään virtaava vesistö toimii tosi hyvänä siementen levittäjänä. No, negatiivisessa mielessä tässä tapauksessa sitten. Kaupunki suhtautuu vakavasti haitallisiin vieraslajeihin ja tosissaan niin kuin olemme tarttuneet siihen, että niitä kaupungin omistamilta alueilta torjutaan ja hävitetään, niin kuin laki meitä kaikkia maanomistajia velvoittaa. Et sillä lailla näen kaupungin roolin, että olemme niin kuin samalla viivalla muidenkin maanomistajien kanssa ja meillä on sama päämäärä torjua ja hävittää haitallisia vieraslajeja. Lainsäädäntö ohjaa jättiputkien torjuntaa, näin ainakin viljelijän näkökulmasta, niin me joudutaan, se on niin kuin lainsuojaton. Pelloilla maanomistajahan on vastuussa jättiputken torjunnasta. Sitten tässä nämä vastuukysymykset jakautuu sitten, että onko vuokraviljelijä vai maanomistaja, joka viljelee peltoja, että kuka sen torjuu. Lainsäädäntö on tiukka tässä asiassa. Vieraslajien pysäyttäminen tai jättiputken etenkin pysäyttäminen on kyllä viljelijävoimin todella hankalaa, koska tässäkin takana virtaa tämä meidän Malisjoki ja joki on tuonut siemenet tuolta yläjuoksulta ja valuu tuonne alaspäin ja se on kaikkien maanomistajien murheena tästä alaspäin. Ja niin ehkä tämmöistä niin yhteistyötä viljelijöiden välillä olisi syytä tihentää, että paikallistettaisiin näitä alueita ja sitten voitaisiin vaikka porukalla torjua niitä. Viljelijät tahtoo olla kiireisiä ihan omissa kasvukauden asioissakin, että se ei kyllä pelkästään riitä, että se viljelijöiden kautta maanomistajien kontolle jää, että kyllä siihen niin olisi suotavaa yhteiskunnankin tukea saa. Kyllä me ollaan, tämän asian kanssa todella vaikeuksissa. No, me olemme torjuneet jättiputkea niin koko viime kesän niittämällä. Meidän alueita on niitetty varmaan 4-5 kertaan sen kesän aikana. Sitten on jonkun verran kaivettu ihan juuria maasta ja sitten jonkun verran on käytetty jotakin muitakin asioita, esimerkiksi tuon koivun tisle on testattu. Kyllä mä kaipaisin ainakin näin maanomistajana niin semmoista jonkunlaista apua joko valtiolta tai sitten kunnalta. Tai sitten olisi jotakin vapaaehtoisporukoita luonnonsuojelupuolelta tai jostain, että josta saataisiin oikeasti konkreettista niin kuin apua siihen itse torjuntatyöhön. Että mä en oikeastaan kaipaa siihen rahaa, mutta mä kaipaisin sitä fyysistä apua siihen, että olisi oikein henkilöitä, jotka tulisi siihen tekemään. Ja sitten se, että sitä tiedotusta pitäisi olla paljon enempi, varmaan tästä asiasta vielä enempi.